Kaikki on valmista aloitukseen. Numero 69 voitti aloituksen yhdellä yhtä vastaan. Maali ja peli on 1-0. Tuossa kuudessa pakit olivat altavastajalle. Puolustus sai koko ajan arvuutella, mitä seuraavassa tapahtuu, ja nyt mentiin pahasti tappeluun. Ensimmäistä maalia ei tarvinnut odottaa kauan. Siltä vaikuttikin. Joukkueesi aukon puolustuksesta ja käytöstä heti hyväksi. Numero 62. Yhdellä yhtä vastaan. Suora lauto. Numero 73. Käänsi lappu. Maali ja se on! Sinua! Jotkut tykkää kikkailla maalin edessä, mutta tää kaveri antaa palaa täysin. Pelin kellossa ei vielä edes 5 minuuttia joukkoon kahden maan karsumatta. Nyt yritetään selkeästi varmistaa voittoaitekijä. Numero 4. Yhdellä yhtä vastaan. Apu nopeasti. Numero 73. Torjuu hienosti hanskalla. Menettää. Yli keskeltä. Yhdellä yhtä vastaan. Numero 73. Ja aivan mahtava hanska torjunta. Numero 1. Hakee sen. Yhdellä yhtä vastaan. Kulmassa. Metropoli. Yhdellä yhtä vastaan. Laukoo. Vasemmalta. Numero 17. Laukoo suoraan. Maali! 3-0. Maalivahti ei nähnyt yhtään mitään, mitä me sanoitte. Tuli hirveä veto. Aloitus menee Helsingille. Yhdellä yhtä vastaan. Numero 73. Vie jalat yhteen. Torjunta jälleen kerran. Jantunen. Hän kuljettaa kiekon vastustajan puolelle. Väänänen ampuu kiekon. Maalin ohi menee. Jantunen. Kulmassa. Lind. Vie kiekon maali taakse. Ampuu kiekon. Lind. Metropoli. Numero 4. Purkaa. Lepistö. Hakee sen. Martikainen. Kahdella yhtä vastaan. Dahlman edessä. Ampuu saman tien. Numero 44. Laukoo suoraan. Numero 73. Kurotti kiekkoon. Yhdellä yhtä vastaan. Metropoli. Laukoo lujaa. Hyvästä paikasta. Numero 11. Estää maali. Suoraan syötöstä. Maali. Peli on 4-0. Se veto oli tarkoitettu maaliin eikä minnekään muualle. Siinä saatiin koko voima lämärin taakse. Numero 1 voittaa aloituksen. Hän on hyökkäysalueella. Häkkinen onnistui torjunnassa. Varis. Numero 38. Kankaan perä. Ampuu kovaa. Numero 88. Laukoo suoraan. Maali ja peli on jo 5-0. Kiekko lähti kuin tykin suusta. Ja tosiaan haluaisi mennä sen eteen. Ja aloitus lähtee siitä. Numero 25. Voittaa aloituksen. Yrittää maalia. Häkkinen käänsi muualle. Väänänen. Pilppula. Hän nappaa kiekon. Numero 39. Hän vie sen keskialueelle. Hän tarkkaa muuta. Häkkinen ja uskomaton. Hän tekee maalin. Hieno veto ylös. Päätä ylös aloo Jari. Maalivahti ei nähnyt yhtään mitään, mitä me sanoitte. Tuli hirveä veto. Kaikki on valmista. Numero 85. Voittaa aloituksen. Yhdellä yhtä vastaan. Häkkinen. Kääntää pois. Dahlman. Ja numero 39. Dahlman. Se viedään siniviivan yli hyökkäysalueelle. Maali edessä. Laukoo. Hyvästä paikasta. Numero 11. Saa jalan eteen. Se tekee maalin. Upea maali. Oli niin kova veto, ettei mulla riittyy reagoida siihen kunnolla. Kaunis maali. Ja kohta lähtee. Aloitus menee Helsingille. Ampuu täysillä.
tosi liian kovimpia laukoja. Nätti maali. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Jan. Maali tekee numero 1. Syöttäjä numero 33. Kuljettaa rauhassa. Kankaan perää. Hänko. Syöttää selänteellä. Ja uskomaton liike. Numero 11. Torjui loistavasti. Ajai tolppaan. Hancock. Hän antoi kiekon pois. Ensimmäisenä viimeinen peliminuutti. Numero 17. Viivan yli hyökkäysalueella. Oi, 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 se osui tolppaan. Metropoli. Hän on sinivivan paremmalla puolella. Ja ensimmäinen erä oli siinä. Verkot ovat olleet tötteröillä toisen joukkueen päässä. Ensimmäinen erä oli aika yksipuolista hallintaa. Toivottavasti toinen joukkue pääsee tällä kertaa mukaan peliin. Numero 62. Yhdellä yhtä vasta. Tekee maalin, hieno veto suoraan syötöstä ylös. Tuolla tavalla vapaita miehiä tulee käyttää hyväksi. Puolustus ei pysty pitämään kaikkia pelaajia ja se kostautui tylysti. Ja sitten aloitukseen. Numero 39. Numero 69. Yhdellä yhtä vastaan. Laukoo suoraan. Tekee maalin yläpesään. Tuossa kuviossa pakit olivat alta vastaajana. Puolustus sai koko ajan arvuutella, mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja nyt mentiin pahasti kappeliin. Olemme valmiita aloitukseen. Numero 62. Numero 18. Kuva, suora veto. Häkkinen kääntää sen pois selänteelle. Hän vie sen keskialueelle. Hän syöttää kiekon selänteelle. Numero 11. Käänsi sen pois. Mahtavaa torjunta. Numero 44. Suora veto. Kaverilla on niin tarkka rannen laukaus, et voi ottaa maalinsa mitä tahansa. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Tekee numero 44. Laukoo suoraan. Metropoli. Valtonen. Hän kuljettaa kiekon vastustajan puolelle. Dahlman ampuu kiekon hyvästä paikasta. Metropoli saa kiekon itselleen. Numero 88. Yhdellä yhtä vastaan. Ampuu paitsio. Tällä miehellä toistaiseksi yksi syöttöpinna, mutta lisää saadaan varmasti. Kyllä, eikä sen äläkä siihen loppuun. Pelaajat asettuvat aloitukseen. Numero 85. Voittaa aloituksen. Ampuu kiekon oikealta. Häkkinen estää maalin. Jantunen. Hän katkaisee sen. Numero 4. Vantaimen. Hän tekee maalin. Nyt on erottu liian kovimpia laukoja. Nätti maali. Kaikki on valmista aloitukseen. Numero 62. Numero 39 on paitsiossa ja tuomari viheltää pelin poikki. Ja aloitus lähtee siitä. Numero 39 tykittää kovaa. Hän tekee maalia, se ei ole vähempää eikä enempää kuin hattu temppu. Kiekko lähti kuin tykin suusta. Me tosiaan haluaisin mennä sen eteen. Kaikki on valmista. Numero 62. Yhdellä yhtä vastaan. Syöttäjä numero 39. Kankaan perään. Varis. Hän vie kiekon. Numero 69. Ja hän vie kiekon keskelle. Suora laukaus. Blokataan. Järventie nappaa sen. Hän vie sen. Numero 44. Numero 88. Laukoo suoraan. Hän tekee maali ja se ei ole vähempää eikä enempää kuin hattu temppu. Tuossa maalissa avaussyöttö oli avainasemassa. Ilman noin hyvää syöttöä kiekko ei millään olisi mennyt maali. Ja kohta lähtee.
Aloitus menee Helsingille. Numero 1. Numero 9. Hän kuljettaa sen hyökkäysalueen. Suora veto. Maalin läheltä. Hän ottaa kiekon ja sen siirretään aloitukseen. Tämä mies on nopea menemään jäihin kieko eteen. Matalat vedot eivät kovin usein uppoa hänen taakse. Vastaan kannattaa yrittää enemmänkin ampua ylämummo. Laukoo suoraan. Häkkinen estää maalin keskeltä läpi. Jantunen. Pilppula. Laukaisee. Numero 13 ottaa sen. Ylös ja läpi keskeltä. Yhdellä yhtä vastaan. Edessä. Häkkinen tekee uskomattoman torjunnan. Ajai tolppaan. Vetää kudin. Blokataan! Pilppula! Kiekon menetys. Järventie. Hancock. Yhdellä yhtä vastaan. Laukoo. Hancock. Jantunen. Uusi laukaus. Numero 11. Ja aivan mahtava hanska torjunta. Numero 86. Yhdellä yhtä vastaan. Hän tekee maalin. Tolpaan kautta. Tuolla tavalla vapaita miehiä tulee käyttää hyväksi. Puolustus ei pysty pitämään kaikkia pelaajia ja se kostautui tylysti. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Numero 44. Syöttäjä. Numero 80. Edessä. Ampuu. Maalin edestä. Dahlman. Metropoli. Numero 18. Toista erää jäljellä. 1 minuutti. Maali. Siinä oli Ryskosen voimaa takana. Vedolla oli rannelaukauksen vauhti ja tarkkuus. Komea maa. Ja sitten aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Yhdellä yhtä vastaan. Ajai tolppaan. Vari. Ja siihen päättyi toinen erä. Ottelu on tähän mennessä ollut kokonaan toisen joukkueen juhlaa. Hän vie sen keskelle. Yhdellä yhtä vastaan. Edessä. Yrittää maalia. Kuusisto. Mahtava harhautus. Numero 38. Maali edessä. Ampuu kiekon. Numero 18. Jan. Valtonen. Numero 11. Ja upea torjunta. Edessä. Dahlman. Yhdellä yhtä vastaan. Virittää laukauksen. Lepistöön. Kolmatta erää jäljellä. 1 minuutti. Martikainen. Ja se katkaistaan pois. Numero 33. Purkaa pois. Maali edessä. Häkkinen. Ja mahtava torjunta. Tekee maalin. Kaikki osasivat jo odotella lämäriä, mutta kun kuti on noinkin voimakas ja tarkka, niin sitä on paha mennä estelemään. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Numero 13. Yhdellä yhtä vastaan. Ampuu kiekon. Hän tekee maalin yläpesään. Tuolla tavalla vapaita miehiä tulee käyttää hyväksi. Puolustus ei pysty pitämään kaikkia pelaajia ja se kostautui tylysti. Pelaajat asettuvat aloitukseen. Numero 13. Numero 85. Numero 86. Yhdellä yhtä vastaan. Häkkinen ja uskomaton torjunta. Lind. Paha taklaus. Numero 86. Numero 13. Ampuu kova. Tekee maalin. Hieno veto ylös. Äskeinen oli sen verran ruma maali, että onneksi siitä ei oteta kuvia perhealbumi. Kaikki on valmista aloitukseen. Numero 25. Voitti aloituksen. Numero 13. Syöttäjä. Numero 86. Numero 39. Numero 90. Hän kuljettaa sen keskelle. Se viedään siniviivan yli hyökkäysalueelle. Hancock. Se viedään keskialueelle. Katkaistaan keskialueella. Numero 48. Purkaa pois omasta päästä.